Nyt ei sanota, että tervetuloa Suomen sijoittajakansaa, kun täällä voi olla muutenkin kansaa. Sijoituskästi, my week, my day, ei mitään aavistustakaan, mikä tästä tulee. Mutta me ajateltiin, että olisi makeita dokumentoida vähän meidän päiviä ja viikkoja ja elämää. Ja jos, en tiedä, joku innostuu tai inspiroituu tai oppii tästä jotain, niin tuo on vähintäänkin meille makea katsoa 50 vuoden päästä. Tänään on 3. helmikuuta 2023. Tämä on niin kuin ensimmäinen virallinen shotti tätä meidän elämän dokumentointia. Meillä on itse asiassa tänään ensimmäinen tommonen iso mediajuttu, mitä me tehdään, tai mitä ei se varmaan iso ole, mutta tuottaa tämmöistä sijoitusjuttua nuorille, ja ne pyysi meitä tulemaan vierailulle yhteen jaksoon höpisemään sijoittamisesta, ja se alkaa tunnin päästä, kello on nyt 12, onneksi täältä ladusta menee joku vartti varmaan sinne, joten metsikään nyt suihkussa valmistautuu, ja sitten lähden tonne kauniiseen aurinkoiseen ilmaan. Vitsi, mä fiilaan, kun aurinko paistaa. Kissa! Nyt matkalla. Haastatteluihin ja... Mulla on aika huono tapa, että mä aina tämmöset, että viime tinkaan mä en ikinä syödä tarpeeksi. Sitten mä vedän pelkällä aamupalolla ja tämmöisellä hätäbanaanilla, jos näin voisi sanoa. Mä mietin, että onks tää mun asu vähän liian tämmönen pankkiiri, finanssimaailma, että se on hirveän samaistuttava, kun tämän pitäisi olla nuorelle. Niin sit mulla on silleen, hei, mä laitan mun retrot jalkaa. Niin, en mä tiedä. Ehkä nyt nuoret tykkää. Mä en oikein tiedä, mikä tää kohde yleensä on. Ja ne kyssärit, mitä meille annettiin, oli aika simppeleitä. En mä niin hirveästi valmistautunutkaan, koska podin kautta on oppinut puhua aika hyvin silleen lonkalta. Niin kuin nääkin selitykset ei ole mitenkään skriptattuja. En nyt mitään hyviä selityksiä on, mutta ainakin voi sanoa jotain ilman, että sitä on käsikirjoittanut. Niin mä ajattelin, että ihan hauska mennä tommoseen ja vaan ikään kuin sanoa, mitä päähän tulee niin ääneen. Ja joo, katsotaan sitten. No niin, Teemu. Mikä on päivän viisaus? Mulla on nyt kävelemässä kuvauksiin. Sijoittaminen voi olla jotain muutakin kuin osakepoimintaa. Tuo on muuten hyvä. Me itse keskusteltiin tästä. Ei ollut mikään lavastettu tilanne. Täällä tuulee, niin mulla tulee kyyneliin nyt silmissä. Niitä on niin liikuttavaa, että me itketään täällä. Täällä me ollaan. Ei food at koulu. Mitä toimii? Tämmössä setti. Ei oo, tiedätkö mitä? Nyt mä neuvon. Tee tälleen ensin. Koska ei voi tietää, että tuo Antti äsken teki jo näin. Pitää laittaa puuteriin. Mutta tohon, oman käteen. Ennen nauhoituksiin. Mä sanon nyt jo tässä, että mä annan varoituksen. Niin. Mitäs Teemu? Oli hauska nauhoitus. Eka kertaa ammattimaisesti. Varmaan sijoituskeskustelussa. Kyllä. Haastiksen jälkeen mä menin kahvilaan tekemään vähän hommia. Joskus tekee ihan hyvää vaihtaa vähän maisemaa. Sijoituskestillä ei omaa toimistoa, joten tulee tehtyä kotona aika paljon hommia. Ja se johtaa siihen, että joskus tuntuu, että on vaikeaa erottaa vapaa-aikaa ja töitä. Etenkin kun sijoituskesti on vielä tosi epätyypillinen työ ja sitä tulee tehtyä vähän niin kaikkialla koko ajan. Piti tässä vastailla yhteistyökumppanille. Siellä oli ollut vähän henkilöstövaihdoksia ja sitä kautta päivitellä vähän kampanjainfoja. Aika paljon pitää tehdä tämmöisiä managerialisia hommia, vastailla sähköposteihin, lähetellä sponsoreille viestejä, vastailla kommentteihin, huolehtia aikatauluista ja koordinoida Teemun ja sitten meidän tuottajan Aaronin Iken kanssa hommia. Itse asiassa mä voisin tiputtaa tähän klippejä nytten. Se oli Vileenin ja Jukka Hildenin kanssa tehdystä nauhoituksista, koska ne ei päässyt valitettavasti tähän vlogiin, niin näette vähän, että mitä siellä duunailtiin. Ja uusi studio saatiin Hildenin kanssa, joka oli tosi makeeta. Siis se on niin pointti, että se tuli alas. Parhaimmillaan varmaan ainakin 70% mitä se tuli ja sitten just, että mitkä. Mitä sä haluat tehdä? Tai tiedät edes suuntaan, niin lähdet testaa sitä, että katot sen oman intohimoja, millä sydän sykkii, rupeat tekemään sitä ja pitkällä tää. Lauantai, viikko paketoitu. Me keksittiin tää idea vasta keskiviikkona, torstaina, joten aika paljon kaikkea hauskaa jäi tänään tällä viikolla vlogaamatta. Niin kuin esimerkiksi me maanantai oltiin Inderesin toimistolla. Kuvattiin Sauli Viljanin kanssa jakso, joka tulee. Ja sitten kuvattiin myös Jukka Hildenin kanssa jakso uudessa studiossa. Meillä oli myös myyntipalveri sit uudesta studiossa tällä viikolla. Ja median kuvaukset te näittekin jo. Mutta yksi, mitä itse asiassa puhuttiin Jukka Hildenin kanssa, mihin mä yritän itse panostaa, niin on se, että
ei tee liikaa hommia, vaikka niin castingin tekeminen vaikuttaa aika makealta, mutta semmoinen tärkeä havainto, mikä siinä keskustelussa tuli esille, että nopein tapa alkaa oikeasti vihaamaan sitä, mitä se dikkaat ihan sikana, mikä on sun intohimo, niin on vaan työskennellä liikaa sen parissa. Joten nytten tultiin mun tyttöystävän kanssa tänne laruun vähän kämpäilemaan ja nauttimaan ja mennään varmaan vetää chufet tossa kahvilaan ja ottaa vaan easy. Joka päivä tarvit tehdä hommia, vaikka kuinka haluukin tehdä siistä juttuja.